Minecraft, Minecraftis. Tää lagaa. Live bot. Koska siellä se Skyblocki on. Mitä se on? Live boottia. Pitää pelata aina. Skyblock, Skyblock. Se oli Cubecraft. Se oli Cubecraft. Level 15, joka on aika pieni. Tää on mun saari. Täällä on tämmösiä. Näissä voi kaivaa kiveä. Tälleen kattoo. Näit voi ostaa 1000 skypokkolikoilla. Sä vois mennä tänne ja myydä vähän sun juttuja. Joo. Rikotaan nyt nää tässä edessä ainakin. No. Okei, mä yritän. Siinä on mitä laskee. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 10, 10, 1, eli se on 11 tullein, hyvä, joo. Mennään tälleen, eli tähän mä aion tehdä puufarmin. Koska puusta saa aika hyvin rahaa. Okei, joo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, hyvä. Tässä mennään vielä. Eli tarvitaan aika paljon hiekkaa, kun me myytiin ne kaikki. Me voidaan ostaa tietenkin. En mitään. En voi tehdä mitään. Mä myin ne kaikki. Saksaista mitä mä voin myydä? Mitä mä voin tehdä? En mä tiiä. Mä tarvin 100 kolikkoa ja mulla on 87. Mitä mun inventori on?
Puokka. Brr. Me ollaan sit tässä saaressa. Niinku, miten mä oon näin? Kattokaa nytte! Miten mä voin olla näin? Hei. Mä tiedän. Eiku, mä olisin voinut rikkoa nää kyllä. Hiekkaa, et mä voin myydä jotain. Tuo. Okei, mä menetin 8 kolikkoa. Mä ajattelin, että mä menetin enemmän. Täällä alla on hiekkaa. Ohoho, let's go. Miettikää, kuin lähellä toi oli, että mä olisin menettänyt, että mulla ei olisi ollut mitään rahaa tarpeeksi ostaa. Meidän pitää olla hyvin miehiä. Oikeesti mä olin niin lähellä, että jos mä ostan, pitää ostaa, mun on pakko nyt ostaa tämä. Sen takia, eiku hetkinen. Hyvin saada ostettu tämmönen, hyvä. Okei. Te näette mitä mä yritän tehdä. Teen puufarmin, en mä saa rahaa. 1, 2, 3, 4. Mä menetin 2 kolikkoa. 1, 2, 4, 5. Sitten tähän. Toi oli niin lähellä. Hyvä, mä sain ton puun ostettua. Kaivetaan nyt tätä. Ohohohoho, toi oli niin lähellä, että meillä ei ollut tarpeeksi rahaa. 2, 4, 5. Oh. Hyvä mä näin, että tuolla alla oli hiekkaa. Ja mä unohdin, että tässä oli hiekkaa. Olis ollut niinku 1, 8 palaa. Mä en tiedä mitä mä nikkaroin. Se avautui. Hyvä, me ei saada tiputtaa näitä saplingeja. Jes, me saatiin se. Jos me saadaan omena, me saadaan sit ihan sikana rahaa. 2 saplingtä. 3 taimia, eli sapling. No, omena. Please. Yes! Kattokaa, jos mä... Niin 50 kolikkoa omenasta. Kun meidän pitää... Meidän nyt on... Kattokaa nyt, 75. Niin kun, tähän on, jos sä teet ihan sikaisoon puufarmin ja... Miettikää nytte, kuinka paljon rahaa sä saat. Miettikää nyt kuinka paljon rahaa sä saat, jos sulla on timanttikirvessä tosi iso puufarmi. Niin miettikää kuinka paljon rahaa sä saat, jos sä keräät omenoit, kun yhdestä omenassa saat 50 kolikkoa. Noitten kolikoitten myyminen on yksi parhaimmista tavoista, niin jalussa saadaan rahaa tässä. Ja puufarmi joo. Eli myydään nää. Aika vähän. Saadaan. 40 skyblock kolikua.
teen sen. Tarvin vähän enemmän tilaa. Tarvin hiekkaa, mutta no... Mä en saa paljon hiekkaa yhtään. Saanko mä mitään muuta en saa? Saanko mä täältä 250? Myydään muuten... Myydään nää puut tästä. Me saadaan... Noin, niin me saadaan... Joo. Sitten me saadaan mennä tonne... Blocks, niin me saadaan dirttiä. Niin me saatiin yksi iakka. Sitten me voidaan aloittaa... Bowfarmia. Enemmän. Isompi. Okei, tehdään kivikirves. Tehdään tähän semmonen pikku paikka. Katsotakaa tämmönen. Täällä on kaikki tämmöset. Oho, pitää mennä kyykky. What? Tähän menee puujutut. Tälle. Mä aloitan tekemään mun... mikä farmi se oli? No, sitä. Joo. Elikkä... 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Lasketaan vielä. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Joo. Näin. Sitten me hakataan näitä. Tehdään tästä tälleen 2, 3 ja 4. Noin. Aha. Kuinka paljon me menen tänne? 1! Brrrr. Mä en tehnyt sitä kirvestä. Niin kun mulla ei oo tarpeeksi materiaalia. Eiku on mulla. Mä en kannattaa tehdä hyvä farmi, että tulee tapahtua miten mulle, että mä melkein, mun melkein loppuu rahat. Kannattaa tehdä hyvä farmi, mutta mä haluaisin tehdä tätä paremmaksi. Elikkä mulla on yksi tehtävä. Kattokaa, jos te menette tänne, niin kattokaa. Mun pitää 5 tämmöstä. Elikkä tälleen, kattokaa. 5 tämmöstä. 2, 4, 5. Hyvä. Meidän pitää ottaa hetken, että noi kaikki, että me saadaan se juttu tehty. Tää tehtävä. Kattokaa. Niin. Sitten me saadaan uusia tehtäviä. Ja miten tätä voi tehdä, tätä soupi? Tuo. Me ollaan 42 tommosta ja me ollaan jo 40%, 60%. Sitten on 80%, 80%. Ja sitten vielä tämä. Boom! Okei, mitäs täällä on? 20 soihtuu. Kuka sanoi, että toi on vaikeeta? Kuka oikeesti sanoi? Tästä voi tehdä näin. Ihan lällö. Nyt mä... Mulla on soihtuja ainakin. Koska... Katsotaan nyt nää puut. Mä menetän kuitenkin vaan yhden, niin ei se haittaa. Mutta kun miten mä teen souppia?
mä tiiä. Mä tarvin joku 10 000 euroa, että mä saan joku 100 hiakkaa vaan, joka on oikeesti jo ihan sikana. Miks mun piti myydä ne kaikki? Näen sinne tänne. Tähän meidän uusi tämmönen. Leikitään, että tää on se meidän eka. Alussa saat tämmösen saaren, sitten kannattaa hakata puuta. Katsotaan tälleen. Näytä, miten sä voit aloittaa. Kun sä oot hakannut tarpeeksi puuta, tee nikkaroitipöytä ja keppejä. Iisisti. Näin. Sitten sä teet näin, sitten sä teet hakun. Sä silleen, mitä mä nyt hakkua tarvin? Sitten sä kaivat alas. Niin sit sä löydät kiveä. Sä voit hakata sitä kiveä. Että sä voit tehdä kivijuttuja. Niin kannattaa hakata sitä. Ja kannattaa muuten tehdä sun tehtäviä. Koska no. Sit sä saat. Elikkä olisitko sä kaivat tästä? Näin, hyvää. Kiveä, kivi on aina hyvää. Kun sä kaivat tätä. Sulla on tarpeeksi sun mielestä, niin sit sä teet lisää keppejä. Kannattaa tehdä muuten kirves, että sä voit tehdä sun tehtävän tehtyä ton alkutehtävän, et 10 puuta. Eli kun sä saat ton, niin nyt sulla on uusia tehtäviä. Niitä ei oo vaikeeta, kun sun pitää vaan nikkaroida. Vaikka se on alus nikkaroit, niin sun pitää nikkaroida uudelleen. Ei se haittaa. Sitten voi mennä uudelleen kattoon. Siellä on nyt 2. Eli sun pitää tehdä kaikki nää, että sä saat 3 koplistunen generaatoria. Eli, tai sit tätä joo. Joo, kannattaa muuten ottaa nää aina. Että voit myydä ne rahaan. Niin, teet tästä kaikki ne puutyökalut myös. Elikkä aloitetaan. Sun pitää tehdä hakku taas, joka on vähän tylsä, mutta. Eli hakku. Kirves. Lapio. Ja sitten vielä kuokka. Ja bum! Sä sait sen, niin sä meet tähän, sit sä meet quests. Sit sä claimaan, niin sä saat nyt nämä tästä. Niin sä et voi ottaa niitä pois maasta, niin laita ne hyvään kohtaan. Kyllä vettään, että täällä on aika monta vai mitä? 32 noita. Niin, hakkaan näitä, niin sä saat 32 näitä. Joo. Sä kaivat nää tässä tälleen. Se kannattaa laittaa tähän alkuun ne generaattorit. Niin vaikka tähän aluksi. Eiku voit sä ottaa, jos sä klikkaat tostin kattoka, voit sä ottaa ne pois, joo. Eli voit sä ottaa ne pois kyllä, mä en tiennyt yhtään. Eli kun sä teit sen puukuokan, niin kannattaa käyttää sitä, että sä teet tästä aluksi farmin tälleen. Sä saat rahaa. Sit kun sulla on sun mielestä tarpeeksi, niin meet tähän, niin sä voit myydä aika monta juttua kattoa. Ei kannata myydä sun tätä tai näitä, koska sä tarvit niitä, niin kannattaa myydä tämä ainakin. Okei, sitten tämä.
Sitten tää vaikka. Sitten beetroot. Niin noin. Niin sit sulla on aika paljon, aika hyvin rahaa. Siis ei toi kovin paljon, mut alussa on ihan aika paljon. Niin joo. Ei kannata myydä sun taimia, koska ne on hyviä. Eli sit kun sulla on tarpeeksi näitä juttui, tai se kun sä haluut, niin alat tekee sulle niinku pian, tai niinku kannattaa aloittaa näin, kattokaa. Et sä hakkaa niin paljon hiekkaa kuin tässä on, tai sit kun sä tarvit. Et kannattaa yrittää hakata kaikki ne. Et ehkä kivilapiolla saa sen nopeasti tehtyä. Ja sitten voitte kaivaa näin. Kattokaa näin nopeasti. Ja mitähän ikkaroida jotain soupia. Ahaha joo. Sun pitää tehdä kulhoa. Sit sä teet keittoa tälleen. Kattokaa. Hetkinen. Joo kattokaa. Se on niinku tollein. Joo joo. Ja sun pitää rikkoa näitä parikas. Eli kannattaa rikkoa nää, kun ne on kasvanut, niin sä voit tehdä tota. Joo, sä teet lisää näitä vaan tosta. Näin, kattokaa nyt, kuin lähellä mä oon sitä. 70. Joo, aika hyvin ollaan tehty, vai mitä? Ja näin voi sitten, en mä tiedä. Tää vaan käskee sun tehdä, niin kannattaa tehdä, niin sä sitten no, oot tehnyt sen. Ja kattokaa nyt, kuin nopeasti nää kasvaa. Kun ne on kasvanut. Tää ei anna sun tää, jos sä... Kattokaa, sä voit tästä vaan. Niin jos sä haluut sen pois. Se on aika hidasta. Elikkä... Kun sä tarvit enää kaksi. Okei. Pitää tehdä lisää näitä. Sitten kannattaa alkaa rikkoa näitä kaikki hiekkaa, tai niin paljon hiekkaa, koska hiekkaa maksaa 100 skyblock-kolikkoa, joka on aika kallis vai mitä. Kannattaa tehdä niin, että tää tyyppi on jossain hyvässä kohtaa, kun tätä ei voi sitten, kättykää tätä ei voi sitten poistaa. Eli rikkokaa nyt näitä ainakin. Ja noin, kattokaa. Me saatiin se. Sä menet tänne. Sä menet tätä. Sä saat vesijämpärin siitä. Kun sä menet tänne, niin sun pitää saada 20 näitä kiveä rikkottua tästä. Kattokaa tästä. Ja rikko, yrittäkää rikko 20 kiveä, kun sit toi sanoo, että sun pitää yrittää. Niin kannattaa laittaa tää aina tälleen, niin saat sitten hyvin tota rahaa. Näin. Sä voit näitten alta kyllä rikkoa, elikkä joo. Eli kannattaa tehdä ne kaikki tehtävät, mitä sä voit, mitä sun... Eli alus kannattaa tehdä noi helpot tehtävät. Vaikka toi, että sun pitää varmata 30 noita. Ja niin. Eli joo. Melkein tipun. Ei kannata tippua, kun muuten enemmän skyblock-kolikoita sulla on, sä enemmän sä menetä. Niin jos sulla on vaikka joku... Yksi kolikko sä menetät yhden. Jos sulla on 0, sä menetät yhtään, mutta joo. Ei kannata tippua. Tai ei kannata tippua paljon. Jos sä et halua menettää. Jos sä haluut menettää, niin sitten kannattaa tippua. Mutta jos sä et halua, niin sitten ei. Niin nyt tässä on... Sä voit ostaa kyllä vesiämpäreit. Niin sä voit tehdä loputtoman vesiämpäri. Sen. Sulla on loputtomasti vettä. Eli joo. Sitten kaivan nää tälleen. Eli joo, tälleen.
kannattaa myydä näitä punajuuria. Ei kannata myydä niitä siemeniä, kun no, niissä ei saa paljon. Mut näitä kannattaa, niin sä saat ihan sikkaana rahaa. Näitä siemeniä ei kannata, mut niitä normia. Kunnohan mitä ne on siellä. 294 kolikkoa. Melkein 300, aika hieno vai mitä? Jos sun lapio menee rikki, tee vaan uusi. Koska se on niin helppoa. Kun saat niinku sen missä on kiveä tulossa, niin sitten ei kannata rikkoa sitä. Tai jos sä et halua tätä saarta tänne, niin sitten kannattaa ehkä rikkoa. Mutta jos sä haluat, että se on vielä nää kivet, niin ei kannata rikkoa niitä kiviä. Ja tälleen kattokaa. Uhu. Rikkokaa nyt ainakin tätä ainakin tästä kattokaa. Eli ei kannata myydä sun hiekkaa, kun se maksaa 100 skyblock-kolikkoa, että sä saat yhden hiekan, joka on aika kallis vai mitä. Kun Skyblockissa hiekka on aika tärkeetä, kun sä voit tehdä kaikki farmeisille. Eli enemmän rahaa ja enemmän rahaa on enemmän juttuja, enemmän juttuja on parempi saari. Ja parempi saari on paras saari ja paras saari on paras. Kannattaa rikkoa nää kaikki hiekat tästä. Sä saat paljon sitten hiekkaa, että sä voit tehdä isoja farmeja, että sä saat paljon rahaa, että sä voit ostaa lisää hiekkaa, että sä voit tehdä isomman farmin. Eikä rikkokaa nyt nää ainakin tossa, kattokaa. Elikkä kaivakaa nyt tästä ainakin kunnolla nää. Kattokaa kuin lähellä on. Ja no sä teit sen puulapion, niin silti ehkä kannattaa rikkoa näitä. Koska no sit sä käytät sen ja no sitten me hukkaa sun puuta. Ja joo, kannattaa säästää nää tammentaimet, koska no niin voi, no puut on aika hyviä myös. Kannattaa katsoa näitä Skyblock-videoita, niin näet miten sun kannattaa aloittaa tää. Tälleen kun sä oot tehnyt tän, sä voit mennä sinne ylös takas tälleen. Hoho, mulla on aika paljon jakaa. Niin, mene tähän ylös tälleen. Sit sä menet tähän nikkarointipöydälle. Sit sä teet vähän laattoja. Tän takia kattokaa, että sä voit tehdä tälleen. Kannattaa tehdä tästä hiekasta tälleen tän. Ottakaa tälleen. Tän ympärille, että no teillä on vähän varaa hiekkaa tässä. Joo, sit sun kannattaa laittaa näitä laattoja tälleen, kattokaa. Kannattaa tehdä tästä joku YKK. 10 kuutioa kannattaa tehdä, niin 10 kuutioa pitkä. Niin se on ihan hyvä, jos sä haluat niinku hyvän näköisen, että se ei ole niinku huono. Että se niinku on ihan hienon hyvän pitkä. Että se on hyvä pitkä. Hyvän pitkä. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 YKK 4 5 6 7 8. Eiku siinä on 8. Eli laatat on, jos sä teet laattoja, niin sä säästät paljon puuta, koska
No, sä saat 6 laattaa 300 puussa, niin sä saat tuplat enemmän, mitä sä normaalisti saisit. Joka on aika siistii, vai mitä? Kannattaa ottaa näitä generaattoreita. Kannattaa tehdä aluksi farmeja ja sit kannattaa ottaa näitä generaattoreita paljon, koska sä saat niillä materiaaleja ja materiaalit on hyviä, koska sä voi rakentaa sun saarta paremmaksi. Vai mitä? Ja sit sä saat ton kivigeneraattoritehtävän tehty, että hakkaa 20 kiveä, kattukaa. Eli mä oon jo hakannu 15, niin kannattaa yrittää tehdä se, kun sitten se saa lisää tehtäviä. Lisää tehtäviä, ihan on kivaa. Vai mitä? Eli joo, nyt meidän pitää saada enää... Oho, ei pitänyt. Niin, mun pitää enää 2 noita kaivaa, niin joo, mennään kaivaan tähän. Tälleen. Eli noin, kun sä saat sen tehty, niin sä menet tänne ja... Niin, täällä on 2 tämmöstä jäljellä. Joo. Elikkä tää uuni juttu, että sun pitää tehdä uuni tälleen, kattua. Niin, se kannattaa tehdä, kun... Se on niin helppo, vai mitä? Ja sit sä saat tämmösen, niin... Toi niin... Joo, niin toi on aika helppo, vai mitä? Nää on aluksi helppoja, sitten... Myöhemmin tulee aika vaikeampia. Tai tulee vaikeampia. Mutta joo. Kun sä saat tän, niin... Sitten kannattaa hakata se hiekka pois. Ja sit kannattaa tehdä... laattoi. Kannattaa tehdä semmonen hyvä alku tähän, että... 4, 5, 6, 7, 8... Et sulla on tämmönen tasainen paikka. Tää näyttää hienolta. Eli kannattaa rikkoa nää turhat jutut täältä. Ainakin sun hiekat, jos sä laitoit hiekkaa. Joo. Niin 10 kuutioa sä voi laittaa tälleen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eli kun sä teet 10 kuutioa hiekkaa, niin... Kannattaa laskea nää myöhemmin sitten, elikkä teen näin, että sä tiedät, että tonne päin 10 tonne. Et sä tiedät, miltä tää näyttää, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Eli joo. Tai siis kannattaa tehdä 11 kuutioa pitkä, koska siis sä saat hyvin, sitten on hyvä. Eli 11. Eli 11 kuutioa kannattaa tehdä, elikkä joo. Tässä ei mun mielestä ole rajaa, mutta tää on ainakin hyvä määrä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eli kun sä saat tän... Oho. Kun sä saat tän tehtyä, niin kannattaa aloittaa tasoittaminen tälleen. Kannattaa tehdä pari puufarmia näihin kohtiin. Tässä saat sit puuta enemmän. Niin vaikka tälleen kannattaa tehdä, kattokaa. Kannattaa muuten rikkoa nää lehdet täältä, nää muut lehdet, että sinne ei oo edessä. Eli sit se kannattaa mennä joka näihin laittaa yksi tämmönen tai pari. Ainakin vähintään yksi on hyvä. Yksikin on hyvä. Laittaa kun sitten ne kasvaa niin nopeasti, niin sä vaan ootat hetken. Että no. Sitten nää kasvaa, niin sillä aikaa sä voit... Kannattaa ottaa nää pois. Se pitää olla tälleen, kattokaa, sun pitää hakata se eka tälleen. Ja sit sä voit ottaa sen. Eli jos sä ihmettelet, miksi sä et saa, kattokaa tälleen. Mä saan sitä. Sun pitää rikkoa se yhden kerran. Ja sit sä voit ottaa sen tälleen. Se joo, kannattaa ottaa ne, että sä voit sit laittaa ne hyvään. Elikkä se kun sä teet tän, että sä kaivat 32 näitä, niin sä saat 10 noit, mikä on aika hyvä.
Ja kannattaa tehdä tääkin tehtävä, koska tehtävä, että saat siitä, että sä oot sit saanut nää tehtävät tehty. Että sä saat parempi, yhä enemmän tehtävissä teet, että sä saat parempi juttuja niistä tehtävistä. Ja kattokaa nyt, kaikki nämä puut kasvoi näin nopeasti. Kannattaa muuten kerätä ne nämä taimet tästä, eli kannattaa rikkoa ne vaikka. Tuolla ylhäällä näkyy kuinka sä menetät, ja mä menetin vaan. Okei, 29, ei toi oo paljon. Vai mitä? Elikkä me, kun sä saat sitten, no, sä menet tänne, sitten klikkaat tässä claim. Niin, sit täällä on enää yksi tämmönen, niin sun pitää 5 näitä pölkkyä sulattaa, elikkä joka on aika helppo, kattokaa. 5. Ja sä voi laittaa nää tälleen, tai sit sä voit nää laittaa, kun et sä voi. Tai sä voit sun turhat kulhot, kattokaa. Koska no, et sä nyt niitä varmaan tarvi. Tai ehkä tarvi, mut no jos sä et tarvi, niin ei kannata säästää niitä. Elikkä sit kun ne kaikki kulhot on sulanu. Oh, niin kannattaa tehdä näin, kattokaa. Sit sä laita näitä tänne, kattokaa. Sit sä saat uusia tehtäviä tästä. Kun sä vaan teet tän, niin katsotaan saankohan mä jotain timanttia ehkä, että mä voisin tehdä timanttikirveen. Tai jotain. Tai on rautakin hyvää, jos mä saan rautaa. Kaivetaan tästä näin. Katsotaan. Ja ai niin joo, sun pitää tehdä noita soihtuja, elikkä sun pitää ottaa keppejä. Sun pitää olla keppejä ainakin. Eli jos sulla ei ole keppei, niin oho, kannattaa tehdä niin. Tää on hyvä. Niin sit sä laitat, sä tarvit 5 keppiä, niin tälleen, boom, 20. Sä lait tehty. Sit sä saat uusia, niin. Elikkä kivijuttui pitää tehdä. Joka on aika kiva. Joka on aika helppoa myös. Eli ihan sama kuin ne puujutut, koska sä vaan teet keppejä ja teet vaan kivestä ne kaikki, elikkä. Elikkä kivihakku. Kirveslapio. Kirveslapio. Kuokka. Jee, mä oon niin nopee. Elikkä kuuuu. 10 bolt-veo-esensi. Se pitäis olla 200 noita puuta. Ja tänne syntyy uusi saari, kattokaa. Aika hieno vai mitä? Eli sulla on nyt 2 saarta, elikkä kiva. Sun pitää saada, sun pitää päästä sinne toiseen puolelle, niin sä saat 1000 kolikkoa. Katsotaan tää. 500 beetrootia, elikkä noita, mitä näin on. Niin sun pitää, no, rakentaa tonne. Kannattaa, ei kannata rakentaa sinne heti, kun kannattaa aluksi niinku tehdä tää lattia valmiiksi. Niin, kannattaa rikkoa nää puut, ainakin nää kaikki puut. Sitten kannattaa aloittaa toi silta sinne. Että se menee hyvin symmetrisesti toi silta sinne. Tai joo. Että toi niinku menee keskeltä sinne, tai ei se on pakko keskeltä, mutta se näyttää hienolta, jos sä menet keskeltä tätä. Niin se on sitten, se on sitten tommonen samanlainen, mutta se on kai vähän erilainen kyllä. Joo, on se vähän erilainen ja siellä on kurpitsoja. Pitää kerätä näitä pölkkyjä. 200, joka on aika paljon vai mitä. Kattokaa mä jo. 10, sä saat XP:tä sitten, eli 10 Bottle of Enchanting, eli se on XP. Joo. Kannattaa rikkoa nää hiekat samalla, elikkä kannattaa rikkoa ekaksi ne puut tälleen, kattokaa, ja sitten nää hiekat tälleen.
No, ne hiekat ei oo tässä. Sitä teet niinku puuformin kauemmas vähän tästä. Tää on aika hienoa, että sä saat niinku uusia saaria tässä. Vai mitä? Ja meillä on aika paljon sitten puuta. Meillä ei oo tarpeeksi. Eiku on meillä tarpeeksi tilaa. Ja hyvä. Tää puu kasvaa. Eli kannattaa rakentaa nyt tää, kattokaa tälleen. Eli sit kannattaa tehdä toi beetroot farmi. Mä unohdin sen nimen. Niin, sit kun sä teet sen, sun pitää saada 500 niitä. Et sä saat niinku sen 10 bottle of enchanting. Elikkä joo. Jos sä teet 500 niitä, niin joo. Se on helppoa, jos sulla on iso semmonen farmi. Koska no, sitten, joo. Mä unohdin, että täällä on hiekkaa, niin kannattaa rikkoa ne kaikki. Ei sun tarvi kerätä niitä hiekkoja, kun sulla on jo valmiiksi niin paljon. Eli joo, eli oho. Jos sä tiput, kannattaa vaan tehdä tämmönen pikku portaat tähän. Tai tämmöset portaat, että sä voit mennä täältä alhaalta ylös aina. Joo. Sit sä vaan teet näin. Varo, että se ei laita tonne alle, kun sä menetät aika paljon siitä näitä. Mut jos sä teet näin, kattokaa, niin sit se ei mene alle ainakaan. Elikkä melkein yksi puoli on tehty. Eli voidaan aloittaa silta tonne. Vai mitä? Tai ehkä se, kun ei mitään. Ehkä näin. Kannattaa yrittää tehdä tää eka puoli valmiiksi. Ainakin niin nopeasti kuin sä voit. Tämmönen, että sä pääset tuonne saarelle. Kannattaa tehdä se saaripuoli. Tai jos sä aloitat myöhemmin, mitä mä, että tuolla ei oo tuota saarta, niin rakentaa tän, niin se on ihan hyvä myös. Miettikää nyt tommosesta alkusaaresta näin hienoa jo. Ei tää nyt hienoin oo, mutta... Tää on aika hieno vai mitä? Ei tää mikä maailman hienoin oo. Mä olin rikkomassa tota, mutta se kato. Ne kuitenkin katoo, mutta jos sä haluat nopeammin, niin rikko ne... Kannattaa rikkoa ne itse. Mitäköhän tuolta toiselta saarelta saa? Sieltä varmaan saa jotain rautaa tai jotain timantia. Eli joo, ei. Sit kun sä pääset tonne toiselle saarelle, sä saat siitä 1000 kolikkoa. Elikkä joka on aika paljon. Sillä sä voit ostaa 1000 kolikolla, sä voit ostaa yhden kivigeneraattorin. Joka, tämä just on. Joka on aika hyvä. Sä menetät XP-täkin. Eiku. Kyllä sä tosi vähän. Ei se haittaa, jos sä tiput ja menetät vähän XP:tä. Vaikka sulla olisi niin monta XP:tä, niin et sä menetät tosi... Et sä menetä niin paljon siitä. Sä menetät kyllä kolikoita ainakin, mutta... Ei se haittaa, kun et sä menetä niin montaa kolikkoa. Ja mä tipun. Mulla on muuten 20 noita... Okay. Mulla on nyt 20 näitä... Taimia. Niin kannattaa tehdä näin, kattokaa. Sä laitat vähän randomis sinne ja... Lähdäkö ei ihan tuohon. Sä voit ostaa boosteja, kattokaa. Mut se maksaa aika paljon rahaa. Kattokaa nyt. 10 euroa, niin sä saa boostit. Miks se oli kallista johonkin? Tässä näkyy kuinka kauan sulla kestää, eli 35 sekuntia, että se kasvaa, niin se on aika hieno kyllä vai mitä? Et sä tiedät, et sä näet, että kuinka kauan siinä kestää. Eli sit kun sä vaan oikein klikkaa, niin sä näet sen. Ja 25 sekuntia, 19, 13.
12, 11, 10. Eli joo, kannattaa ottaa tässä, kattokaa tälleen. Kattokaa nytkin tätä saarta, tää on aika hieno vai mitä? Eli joo, 2 ja pum. Tähän kestää, oho. Ei pidä näyttää noin, mutta ei saa haittaa, jos sä vahingossa kirveeltä teet noin, kun sä silti teet samoin noita laattoja. Eli joo, jos sä teet tämmösen, niin sä saat tästä tosi paljon puuta. Niin kun sä saat tehtyä ton tehtävän tosi helpolla vai mitä? Ja sä teit tän uuden kirveen, niin sehän on aika hauska myös. Sehän on hyvä, kun sulla on sitten 2 kirvestä. Jos on toinen menee rikki, niin ei se haittaa mitään, kun sulla on toinen. Ja kannattaa tehdä arkkuja. Et sit kun sulla on paljon juttui, alussa ei kannata tehdä niinku mitään niin hienoa niinku, että tuolla on puut, tuolla on kivet, niin semmoista. Laita vaan aluksi tälleen sotkuseksi. Sitten kun sulla on enemmän kamaa, niin sit kannattaa alkaa tekemään semmoista kunnon, missä on kaikki järjestelty. Tai voit sä tehdä vaikka, no heti. Ja kun sä teit noit soihtuu, niin niitkin voi laittaa, mut ei tarvi ainakaan, jos sä et. Aha. Ja rikotaan nää. Ja boom, oho, ei ihan. Ja boom. Sitten kun sä oot tossa, kannattaa muuten laittaa niitä soihtuja ainakin vähän tähän, että no, tää näkyy. Sitten kun sulla on juttui enemmän, niin kannattaa laittaa paremmin nää soihdut. Eli joo. No, nyt te, sä haluut laskea 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ja sitten tähän. Sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oho, eikö siis tähän. Kato, onko se hyvin, että laske uudelleen 1, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Hyvä. Ja joo, eli tälleen kannattaa tehdä, niin se menee suoraan tälleen hyvin sinne. Niin kannattaa tehdä, kun sä teet sen sillan tuonne toiselle, niin kannattaa laittaa puufarmi siihen. Että sä laitat puita siihen. Kannattaa tehdä näin, kattokaa. Tai sitten tälleen hitaasti. Jos sä osaa, niin voi tehdä näin, mutta se on vähän vaikeampaa niin näille laatuille. Jos sä et osaa tehdä näin, käy kattokaa näin. Niin tee vaan näin. Ja mä sain sen tehtävän ilman, että mä en edes mennyt sinne. Kattokaa, en mä soo siinä. No, mä sain ainakin enemmän. Ja kattokaa mun kolikoita. Eli jos sä menet tänne toiselle puolelle, sä saat kolikoita. Ja täällä on lehmiä, kattokaa. Mitä sä saat niistä? Sä saat näitä, voiko sä myydä näitä? Sä saat tosi paljon näistä, kattokaa. Näistä letterissä. Elikkä kannattaa saa perunoita, kiva. Eli kannattaa katsoa aina kun sä teet tehtävän, että kattokaa no tää tulee. Eli joo. Eli kun sä teet tätä, niin riko vaan nää kaikki nää kurpitsat täältä. Tälleen kattokaa. Ja sitten näitä siemeniä tälleen, niin sä sait sen tehty, niin. Joo, niin. Ouu, täällä on 50 näitä niin. Skyblock Hub ja minkä te menette tänne, sit sä menet tänne Skyblock Hub. Niin no se näyttää täältä. Eli täältä sä vois myös ostaa kaikki juttuja, kattokaa vaikka täältä. Niin sä voit ostaa niin. Kattokaa se maks, te näette mitä se maksaa niin jo. Kannattaa kerätä aluksi jotain, no timanttikamoit sä laita niihin timanttikamoihin, mutta no. Niin joo.
kun sä oot täällä, niin no. Sen sä menet tekee miakan. Koska. Ainakin kivimiakka kannattaa. Eli joo. Kannattaa myös jatkaa aika paljon tätä. Tälleen kattokaa. Mikä toi on? Elikkä te saatte paljon rahaa tosta. Elikkä joo. Jos teillä ei oo kiveä, niin no hakatkaa kiveä. Eli kun te teette kivimiakan, niin menkää takas sinne. Jos sä teet niinku tähän, tälleen kattokaa 2 kuutioa sitten laitat jotain päälle, niin sä voit mennä tosi nopeasti hyppi sinne. Eli joo. Elikkä kannattaa tota noin, niin mennä sinne. Oh, mikäs tää on? Kual generator. Sun pitää kädellä se ottaa. Mä unohdin. Sun pitää hakata se eka. Ja sit sä voit ottaa sen. Ja sit sulla on hiiltä. Joo. Kannattaa mennä tonne hubiin. Tonne Skyblock hubiin. Koska. Sit sä saat sieltä. Se, että sä voit ottaa ensamtmentteja, että sä voit noita lumouksia, että sä saat sitten niinku noita enemmän noita, että sä saat parempi juttui. Kannattaa laittaa ne johonkin timanttijuttuihin tai netherittiin. Mä en tiedä, voiko sä saada netherittiin, mutta ainakin timanttia voi saada. Ihan varmana. Okei. Okay. Kenellä sä voit mun mielestä? Eli sä voit ostaa tän, et 6 letter. Et sä voit päivittää tätä. Et se tekee mun mielestä, et sä saat enemmän juttui. Joka on aika hienoa vai mitä? Mä en tiedä mikä on paras tapa, spämmääminen. Vai no silleen, tälleen kattokaa. Mä en tiedä mikä on paras. Oho. Kun sä oot tässä. Joo, sä menetät nälkään, niin kannattaa paistaa nää. Elikkä joo. Eli sä saat enemmän XP:tä. Ja joo, kun sä saat XP:täkin näissä, joka on aika kiva. Tää on vaan level 1. Oho. Kun sä päivität, sä saat enemmän rahaa. Eiku siis XP:tä. Et sä saat lumouksia, niin sä voit... No, sä voit lumota. Älä lehmä nyt tipaha alas. Miks sä pudottanut sitä? Miettikää, jos mä vaan alkaisin komboon nää lehmät silleen. Miettikää, jos kun sä pelaisit jotain sun survivalimaailmaa, sit sulla on joku vahva mobi, niin sä alkaisit vaan komboon sen silleen. Pam pam. Tälleen. Yes! Ottakaa jyytä! Eli sä voit upgradeeta. Niin, tää sanoo tälleen. Sä tarvit aika paljon. Se 1200, niin sä saa kolikkoa, niin sä saat päivitettyä lisää. Se antaa sulle enemmän sitä XP:tä, että se on parempi. Eli joo, kun sä vet tähän, niin sä voit myydä ne, niin kannattaa myydä nää tästä. Sä saat tosi paljon. Ei kannata näitä nahkaa, kun sä tarvit. Tarvit niitä, että sä voit nahkaa tarvit, että sä voit päivittää noita. Niin joo.
Ei siis mun oikeesti mun miaka. Kun sulla on hiiligeneraattori, niin niissä on XP:tä myös. Mut jos sulla on joku hidas hakku, niin kuin vaikka no, puuhakku tai kivihakku, niin... Tai kivihakku ei ole niin hidas, mutta niin kuin, jos sulla on ainakin puuhakku, niin sitten siinä kestää aika kauan hakata, niin joo. Eli kannattaa käyttää sun toinen kirves. Tai kannattaa käyttää sun kirveet. Kannattaa kerätä puuta, kun sun pitää tehdä toi... Sun pitää farmata 500 beetrootia, joka on aika paljon. Se on hyvä, se on hyvä. Sun pitää farmata noita kuuripitsoja. Joo, sun toinen kirves menee rikki, rikko vaan sun toiselta tän joo. Tälleen niin. Sitten kun kannattaa laittaa aina takas nää tälleen. Eli sit kun sä meet tälle nikkarointipöydälle tälleen, kattokaa. Sä teet tästä näitä. Eli joo, 2 stackia melkein. Joka on aika paljon. Elikkä tälleen, kattokaa. Tää tehdä, kannattaa tehdä. Kannattaa matkia, mitä mä teen, et sit saat hienon saaren. Joo, kannattaa muuten farmata paljon lehmiä, päivittää tota, niin sä saat tosi paljon XP:tä. Eli sä saat enemmän, sä saat... enemmän juttuja. Ja kattokaa nyt kuinka monta tehtävää mulla on, mitä mun pitäisi tehdä. 30 noita. Ja sun pitää... Toi on aika helppo, elikkä... Joo. Kannattaa tehdä yksi tehtävä kerrallaan. Koska no... No, sitten. Se on parempi mun mielestä. Tehdä yksi tehtävä kerrallaan aina. Ei, elikkä. Kun sä teet näin, kattokaa. Tai jos sä haluat matkia mua, niin näin. Laita tähän tälleen kuutio. Laita tähän näin. Niin mä yritän tehdä nyt sitä beetroot, että mun pitää 500 niitä. Niin, joo, niin mä yritän tehdä nyt sitä tehtävää. Koska se on aika... On se aika helppo kyllä, jos sä teet ison farmin, mut jos sulla on vaikka tosi pieni, niin sit se on aika vaikee, kun sun pitää aika kauan jo sitä pientä farmia. Niin kannattaa tehdä semmonen iso, että sä saat myös paljon rahaa siitä. Aika joo. Kaivetaan tästä tälleen. Elikkä tässä on vielä yksi puoli. Elikkä tän takia kannattaa laittaa näin näitä puita kasvamaan, että sä voit sitten, sulla on sit ainakin tarpeeksi. Elikkä kannattaa kannattaa muuten tehdä toi, että sun pitää rikkoa 200 noita tammipölkkyjä. Koska no... Se on aika helppo vai mitä, jos sulla on niinku tämmönen farmi, niin kattokaa nyt. Mulla on melkein, mä oon melkein puoles välissä vai mitä. Tuolla ylhäällä näkyy tolleet 77, 78. Mä oon 40% tehnyt tätä, et hakkaa 200. Se on aika helppo kyllä, jos sä... No tee, mitä mä teen. Joo, kannattaa tehdä niin paljon näitä laattoja, kun sä pystyt. Koska sä tarvii niitä kyllä, että sä pääset teet tän hienommaksi ainakin. Oho. No, ihan sopa. Elikkä joo. Kannattaa rikkoa niin monta puuta, kun sä voit, että sä saat tota tehtävää ainakin tehtyä. Kun... Ei se tehtävä on vaikea, että kyllä... Ei jos sulla on niinku massi valtava puufarmi, missä on niinku aika monta. Mä yritän tehdä sitä beetroot farmia. Ö,
mä unohdin mikä. Mikä sen nimi oli? Nimi oli Punajuuri, se oli Punajuurta. Elikkä Punajuurifarmia, Punajuurifarmia. Mä unohdin. Tehkää näin, kattokaa vaan. Eli joo. Mehän saatiin se tehtyä. Eli kannattaa rikkoa nää sit tästä. Tällein. Ja kannattaa muuten laittaa, että soihtui paljon, että sulla on sitten, että soihtui. Kannattaa alus laittaa tällein. Tällein. Tällein, niin kattokaa, tää näyttää aika hyvältä vai mitä. Seuraavaksi kannattaa aloittaa tuota punajuurifarmia. Miten? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 ja sitten tähän. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 hyvä. Eli kannattaa laittaa YKK, eli 4 kuutiota. Tai mä teen näin. Ja sit sä alat laittaa vaan hiekkaa, niin sä voit tehdä sen farmin. Ja kattokaa, kun sä säästät nää hiekat, niin kattokaa, nyt sun hiekkoi ku paljon. Ja niin sä teet tälleen, kattokaa. Kannattaa laittaa vettä joka 5 kuutiota. Ja joo, elikkä kannattaa tehdä tälleen, no, raja. Tähän, tälleen, kattokaa tämmönen raja. YKK4 ja sitten tähän. Tällein. 1, 2, 3, 4, 5. Sitten tällein. Et oho, sä laitat, et sä teet näin minne menee ne vedet, et sitten ne kasvaa nopeammin. 2, 4, 5. Eikä se oo vaikeeta tehdä, kun sä teet vaan näin. Ei tässä muuta oo kuin vaan laskemista. 1, 2, 5. Sitten sä teet. Sulla on niin monta hiekkaa, niin paljon hiekkaa, niin sä voit vaan ottaa sieltä silleen. Hiekkaa. Elikkä kannattaa tehdä tästä symmetrinen. Joo, kannattaa säästää sun kolikoita, että sä ostat vettä. Elikkä joo, kun toi on 3, niin 1, 2, 3, 5. Oikein tipun. Mä en halua tippua, kun mä menettäisin muuten no, juttuja, että mun kolikoita. 1, 2, 4, 5, okei. Okay. 1, 2, 4, 5. 1, 2, 4, 5, okei. YKK-DEVI. Okay. Tää on ihan hyvä kokoinen, mutta tätä kannattaa tehdä isommaksi. YKK-NE. Sitten tähän näin. Elikkä kattokaa, tää näyttää aika hienolta vai mitä? Joo, tähän saa vähintään joku 50 näitä ainakin tähän. Ainakin 50 tai ainakin ehkä 100. Niin joku pari, ja niissä kestää joku varmaan 10 sekkaa ne tulee taas, niin tää on ihan hyvän kokoinen vai mitä. Ja mä tein tästä aika huono. 2, 4, 5, 6. Okei. Tähän tästä nyt tämmönen hyvä. Tässä menee. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 4, 5. YKK-NE-5.
Tälleen. Tää on ihan hyvä kokonen kyllä. Tää, tässä on ainakin 100, ainakin 100. Tää YK5. Ainakin 100 punajuurta. 1, 2, 3, 4, 5. Oho! Eli näin. Ei sen tarvi, se voi olla vaikka tämmönen, tääkin näyttää hienolta vai miten. Otetaan muuten tää yksi jakka täällä pois. Jos sä ihmettelet, mitä sun pitää nyt tehdä, niin ota sun, jos sä säästit sen vesiämpäri. Sitten tälleen, kattokaa. Olette varmaan nähnyt tän. Eli tälleen, yksi vesiämpäri. Sitten sä voit tähän nostaa tästä. Buy items. Sitten tän 250 kolikkoa, joka on aika paljon. Mut se on vaan yksi, niin sä saat loputtoman veden. Elikkä kattokaa, pum, loputon. Ja pum, loputon. Ja no se on loputon, niin. Eli mitä sä nyt teet, sä haluat tehdä näin, kattokaa. Tälleen. Sä menet tänne alle. Laita tälleen, kattokaa. Sitten sä otat sen veden ylös. Sitten sä rikot tän ja sitten sä taitat näin ja näin. Elikkä, no ei oo pakko tehdä noin, mut no näin mä teen aina. Sä teet tätä niin kauan, että sä saat kaikki nää täytettyä. Ei tässä kestä kauan, kattokaa nyt. Mulla on saatu jo 2 noin nopeasti. Ja kuitenkin sä voi laittaa tän lähemmäs tota, niin sulla ei kestä kauan. Eli näittekö nyt, siitä ei lähtenyt yhtään vettä pois. Eli laita tässä vaan tälleen. Tai sit sä voit jättää tän kuution tän tästä, niin. Mut sit täältä se ei näytä niin hienolta. Eli joo. Kattokaa, ei täs kestä kauan. Ei täs kestä kuin vaan. Varmaan 5 minuuttia saada tää täyteen, jos sä teet näin sen. Ei edes varmaan 5 minuuttia, aika nopea tää on. Saa vaan nopea laittaa noita vettä tohon ja niin nopea niin. Tai sitten kannattaa laittaa täyteen vettä ja sitten teet. Oho. No. Niin. Eikä laita noin kaikki vaikka alus täyteen vettä. Eli tää on vähän nopeampi, kattokaa. Tehkää näin, että laitatte aluksi aina vettä. Tolleen. Oho, ota se. Tälleen. Sit sun pitää vielä 2 kertaa ottaa, niin kattokaa näin nopee. Oho, ei! Okei, okay, no, ei toi haittaa. Jos ei tee noin, ei se haittaa. Ellei se ole paljon soihtuu tai jotain punakivi juttuu tai jotain, niin. Joo, kannattaa, ei ehkä kannata vetää noin nopeasti, mutta. Elikkä sit sä teet saman jutun, että, no, tälleen. Tai. Tai sit sä teet näin, kattokaa. Mä niin hidas. Joo. Oota, mä näytän teille, että tää oli vaan vahinko. Elikkä teette näin, niin kattokaa näin. Niin laittakaa tälleen, kattokaa. Sitten aluksi teette näin näihin kaikkiin, niin tälleen. Vaikka yksi Oho. Mä niin nuuba. Ottakaa, mä näytän teille. What? What? Mä olin silleen, otin ja sitten. Okay. Teidän kannattaa tehdä näin, kattokaa. Aina tälle ja sitten te joku aina yksi rivi tälle ja sitten tälle, niin joo. On tää aika nopea vai mitä? Kattokaa nyt. Minuutti vaan. Ei
edes läheskään minuuttia kestän tää. Missä se yksi on? Ai niin joo, mä rikoin sen. Aha. Aulahin. Ai joo, mä... Ja sit sä teet toisen rivin tällein. Lein. Tää on kyllä... Tehkää näin, että joka rivi tällein. Ja tälle ei oo enää, tällä kolmannelle joo ei. Se tulee vaan näin. Tää on nopeampi, jos sä vaan teet lapiolta, mutta... Kattokaa nyt, kun nopea tää on lapiol, kattokaa. Ops. No, jos sä teet näin takas, kattokaa näin. Tai sit sä teet vaan näin, kattokaa, että sä laitat kuutio siihen niin pum. Eli joo, sit sä menet tähän lapiokäteen. Rikot. Otat. Lapio käteen. Rikot. Okay. Bum. Ja sit kun sulla on tää, niin sähän teit ne kuokaa, ne kattokaa. Sitä voit alkaa tekemään näin, kattokaa. Oh. Näin mä sanon, kattokaa. Näin mä tarkoitan. Alussa voit vaikka laittaa vähän randomisti tälleen, kattokaa. Tai sä voit laittaa randomisti ja sitten alussa ja sitten lopussa sä laitat kaikki nää tälle. Eli sun laita vettä, sun pitää laittaa, että ne kasvaa nopeammin. Ja jos sä laita vettä, niin nää menee tälleen, kattokaa. Tää menee niinku tämmöseksi, että siihen ei voi enää laittaa niitä, mut... No, tolleen. Eli kannattaa ottaa muuten kiveä. Että no, sä voit tehdä nyt kuokkia. Elikkä jos sä säästit nää. Elikkä näistä kannattaa kerätä kiveä lopussa, että älä mene tonne alas kaivaan. Kaiva vaikka, no täs kannattaa, kun sit sä saa näitäkin kaivettua vähän. Eli joo. Elikkä sun pitää ottaa hetken. Tälleen, kattokaa. Eli aika easy vai mitä? Ja sit sä teet vaan kuokkii. Kivikuokka on aika hyvä niinku alus tässä, mut sit kun sulla on joku timanttikuokka, niin sitten se on ihan liian hyvä vaan. Eli voiks mä tehdä shop. Oen. Okay. Voinko mä tehdä ah? En mä tiiä, mä koitan oot. Oho, mitä ihmettä? Ah. Ah. Ei, okay. Sä et voi ostaa mitään, sulla on tää vaan tää ainoastaan tässä. Miltä voi ostaa kaikki juttuja, niin sä et voi myydä mitään juttua, että sä saisit noita joku... No, yksi kivi maksaisi joku miljoona noita, niin... Aika iso skämmi, vai mitä? Elikkä... Tälleen, kattokaa. Se meni rikki. Aika nopeasti. Aika joo. Elikkä joo. Kattokaa, sit kun sä saat tehtyä tän. Tälleen, kattokaa. Ja jos, kannattaa muuten säästää ne siemenet. Et sä älä myy niitä, koska sit sä voit laittaa ne tähän. Niin kattokaa, kun nopea tää on, kattokaa nyt. Oho. No, tälleen kattokaa, tälleen samalla, et randomisti. Ei ehkä kannata näillä siemenillä, mutta kannattaa ehkä... Kannattaa tehdä näin, kattokaa. Joo, sitten kun sä laitat nää, kattokaa tälleen. Sitten kun se loppuu, niin sä voit vaan ottaa... No. Ja kattokaa,
tää, kun nää kasvaa näin nopeasti. Mut sit kun sä rikot sen, kattokaa, se lähtee vaan. Niin. Tää on aika hyvä. Eli jos sä teet tähän niinku seinään tai jotain, niin sit hän ei voi vaan tippua voidiin. Tää on yksi parhaimmista voisi tehdä rahaa niin täällä. Eikä muuten, kattokaa. Sit kun sä meet tähän tehtäviin, niin kattokaa. Tähän, niin tässä sanoo, että 500, niin joo. Elikkä mä oon jo 11% noin nopeesti. Niinku, sä saat tästä niinku, kaksi kertaa tän koko jutun, niin sä saat jo sen melkein tehty, jos sä teet näin iso. Tai ainakin ehkä kaksi kyllä. Joo, mä en, ei ihan ehkä kahta, ehkä vähän enemmän. Ehkä kolme kertaa sun pitää rikkoa, jos sä teet tän, mut tämmösen farmin näin, niin se on niin joo. Mut silti tässä on ihan sikana rahaa. Ja kattokaa nyt mun siemeni. Nyt kun sä saat ton, sä saat XP:tä. Joka on aika kiva, koska no XP:llä saa tehtyä sun juttui paremmiksi ja tai siis lumottuu sun juttui ja sä haluut tehdä sun juttui paremmiksi, että sä saat nopeammin juttui tehtyä vai mitä? Ja laittakaa täs tälleen nopeesti. Tuka. Niissä kestää 25 sekuntia. Mutta on se aika nopea, jos sä vaan laitat näitä, kattokaa tälleen. Niin, noihän kerkee kasvaa jo noin, niin sittenhän sä saat heti niinku noite. Mä en tiedä, voiks joku tulla kattoon sun saariin, mut jos voi, niin sit se on joku, joka haluu tulla kattoon. Ja kattokaa nyt tätäkin! Jos sä myyt nää punajuuret, ei niitä siemeniä, mut nää, no, normipunajuuret, niin kattokaa. Poho. Aika paljon vai mitä? 273, noin iisisti. Joka ei edes ollut niin paljon. Niin tässä saat vähintään, jos sä teet tämmösen farmin, niin vähintään joku 400 euroa, aina kun sä rikot tän, tai vähintään 500 ehkä. Ehkä vähintään 500 euroa, jos sä rikot nää kaikki, mitkä on kasvanut. Niin jos sä myy nää normipunajuuret, ei niitä meni. Sä saat yhden punajuuren aina, kun sä rikot tätä. Joo. Tai jos sä teet näin, kattokaa tälleen. Jos sä teet tosi valtavan, niin jos sä teet näin, niin tämähän on ihan OP, kattokaa nyt. Joo, sit sä voit vaan mennä täällä juosta ympäri. Ei kannata hyppiä, kun sit se... Kattokaa, se menee tälleen, niin joo. Kannattaa vetää. Ja jos sulle ei oo tilaa, niin vie vaan sun arkku, minkä sä teit joku 10 vuotta sitten. Eli laita sinne vähän roskaa tälleen, kattokaa. Mitä sä et nyt tarvi ainakaan siinä kohtaa. Mä vaan spämmään tänne, okei. Okay. Mä heitin yhden punajuuren siemenen, mut ei se haittaa. Kattokaa nyt, mä oon jo puolessa välissä rikkonut tän. Kattokaa, jos sä menette tänne, niin kattokaa. Kattokaa nyt, 62%. Tuo on yli puoli väliä. Okei, nää on joku bugi. Sä vaan teet näin, kattokaa. Ei kannata ehkä vaan laittaa randomisti, kannattaa ehkä tehdä näin, kattokaa. Sit sä saa näin kunnolla, kattokaa. Joo. Oho. Sä teet näin. Eikä tälle mennään.
kannattaa olla vähän varovainen, että sä et tipu alas, niin kannattaa ehkä katsoa tälleen, kattokaa eteenpäin tälleen. Et sä et tipaha, et sä et menetä sun kolikoita. Tai jos sä haluut menettää, niin no, tipaha, mutta no, jos sä et halua, niin älä tipaha. Tai kannattaa katsoa eteenpäin, jos sä et halua tipahtaa, niin joo. Et sä et koskaan enää tai näinkin, kattokaa. Näinkin voi, kattokaa. Sitten tajuut hyvin. Kattokaa. Tälleen kattokaa, sä näet, että siinä on se loppu. Joo, elikkä. Bum, kattokaa. Eikö se olekin aika hyvin, vai mitä? Tässä on kyllä seuraava jakso, mutta niinku, joo. Ja mä aion myydä nää siemenet, sit kun mä laitan ne niinku kunnolla. Joo, mennään tästä näin, kattokaa. Joo, mä sain sen tehtyä. Kattokaa nyt, se on noin helppoa. Ja sä sait 2 tehtävää lisää, elikkä sä voit saada noin sun jutut. Sä menet tänne, niin kattokaa, täällä on tämmönen. 64 pitää syödä, niin saat 2 kultaista omenaa ja 20 pohtoleofen. Ja sitten sä saat tämmösen, niin tässä pitää no 200 kiveä. Niin kannattaa yrittää syödä näitä niinku no 64. Mä en voi syödä enää, kun mulla on täynnä toi. Mut tuo on aika helppo tehtävä vai mitä. Jos sä vaan pidät vähän sulla mukana, niin sitähän sä saat ton tehtyä. Ja, no, tästä lumauspulloinen pohtoleo ensin. Ja kattokaa nyt tota XP:tä, mitä mä sain tosta. Bottle of Enchanting, eli Bottle of Enchanting, niin on toi lumauspullo, missä on XP:tä. Joka on aika kiva, koska no, XP:hän on kiva, että sä voit päivittää ja... Kattokaa tätä inventoria. Mä haluan ekaks nyt laittaa nää, kattokaa tälleen. Kattokaa nyt. Me saadaan kyllä tosi paljon rahaa tästä, vai mitä? Vähintään joku 1000. Ehkä vähintään joku 1000 oikeesti. Vähintään jo ainakin 500. Vähintään 500 kolikkoa. Vai mitä? Ihan varmana. Miettikää nyt. Ja tää on tosi paljon. Sä saat tässä tosi paljon rahaa, niin tää on hyvä tehdä tämmönen. Joo. Sit kun sä oot tehnyt ton tehtävän, niin sä et varmaan paljon tätä enää käytä. Mutta sit kun sä saat uusia tämmösiä, että sun pitää farmata, niin sit sä varmaan teet tätä enemmän. Tai en mä tiedä. Mutta kattokaa nyt, kuin nopeasti tää laittaa näitä. Onks mä häkkäämässä, kun tää laittaa niin nopeasti, kattokaa. En mä tiedä. Jos sä ostat sen boostin 10€ tai niille 1600 minekoinilla, niin sitten sä saat tän tosi paljon nopeammin. Et sä saat tän niinku aika nopeasti. Ja kattokaa nyt tätä mun farmia. Elikkä täällähän on sitten lisää näitä vielä, että me voidaan saada enemmän rahaa, vai mitä? Kaikki muut pois, paitsi punajuurijutut. Okei, tota en voi heittää, mutta no, mitä se nyt laittaa? On mulle tarpeeksi tilaa. Tuolla arkussa.
heitän nää kaikki vaan pois. Heitetään vaan kaikki nää pois, niin kattokaa nyt tätä. Mitä veikkaat, kuinka paljon mä saan? Mä annan sulle pari sekuntia miettiä, että kuinka monta kolikkoa mä saan. Niinku näistä jutuista. Niin yritä arvata. Niin ottakaa mä järjestän nää sillä aikaa, että sä voit arvata. Tälleen hyvin. Näin kattokaa, yritä arvata näistä. Elikkä. Sä olit oikeessa. No. Sehän oli ainakin yli 500. Ja joo, sä olit oikeessa. Me saatiin yli 2000. Ja olla 3000 kolikkoa. Miettikää nyt tota oikeesti. Okei, katsotaan mulle tehtäviä. Mun Kinslayer. Tää on hyvä. Kattokaa. Ei 50 noita. Se on aika easy vai mitä? Easy. Eli sä vaan otat näitä. Punajuurikeittoa et tarvi, mutta no. Niin. Sä menet tänne, sä hakkaat vähän kurpitsoja, että sä saat kurpitsan siemeniä. Että sä teet sit kurpitsa varmin. Joo. Sä haluut rikkoa tän tälleen, niin. Tää on toinen. Tälleen, kattokaa täällä. Ja sit täällä on vielä tämmönen, niin. Sit kun sä teet näistä tälleen, kattokaa, niin sä saat aika monta siementä. Sun pitää 50 näitä kurpitsaan, joka on aika. Ei se ole kovin paljon, niin joo. Niin, jos sä ihmettelet, minne sun kannattaisi tehdä se, no, se farmi. Kannattaa ehkä tehdä tähän viereen, kattokaa tälleen. Miksi mä en voi laittaa? Miksi? Tää ei anna mun nähtävästi sinne laittaa. Eiku. Ai. Sun pitää mennä täältä vetää näin, kattokaa näin. Niin nyt se voi laittaa, niin joo. Ai. Sä voit vaan spämmätä tälleen. Sun kannattaa tehdä, sun pitää sitä laittaa kuokalla. Sun ei tarvi laittaa niinku 10 minuuttia. Sä voit yhden tämmösen kasvattaa. Sun ei tarvi laittaa vettä siihen. 10 minuuttia. Ei se oo paljon, jos sä teet niinku tosi valtavan ison. Joo. Tälleen. Eli näin. Nyt kun sä 10, kun sä laitoit tätä vettä, niin ne kasvaa kyllä, okei. Okei, 9, okei. Brr. Se kestää kyllä aika kauan, mutta sitten ei niissä kestä kuitenkaan, jos sä saat niinku tosi monta näitä laitettua. Ei niissä kestä kauaa vai mitä? Joo. Eli 6%. Katsotaan joku. Tehdään tää. No, tämä tehtävä, kun tää on aika lällyy vai mitä? Se pitää vaan. No, rikko 30 perunaa. Ja täällähän toisella saarella on niitä, no, perunaa. Elikkä ota se peruna. Sun kannattaa farmata täällä niitä perunoita. Joo, kannattaa ehkä käyttää sun kuokkaa, että sä saat isomman. Näin. Oho, ei pitänyt laittaa tuohon. Eli joo, kannattaa tehdä tätä farmia täällä ainakin isommaksi. Sä saat täältä sit kaivettua enemmän, niin joo. Niin. Tehkää vaan näin, kattokaa.
No se oli tältä videolta. Me saatiin aika paljon tehtyä. Me saatiin no... 6 XP:tä. Sitten me saatiin valtava farmi näitä. Sitten me saatiin uusi saari. Sitten me saatiin no lehmiä. Sitten me saatiin no... tämmönen. Sitten me saatiin loputon vesi. Sitten me saatiin 3400 kolikkoa. Ja joo. No... aina kun sä rikot ton yhden kerran, sä saat sit ainakin 1000. Niin kun sä teet ton saman kokoisen, niin vähintään 1000. Niin kun yhden kerran kun sä rikot, niin 1000 kolikkoa. Niin kun jos sä kaikki nää siemenet myyt ja ne, niin joo. Mut näistä, niin näiskin saa aika paljon, niin joo. Sä tarvitte 50 näitä rikottui. Eli joo, se kestää sulla aika kauan. Mut joo. Nähdään sut seuraavassa videossa.